Moro. Täällä on taas tää Chino Boy. Ja. No, kumminkin ne. Mä en nyt vittu ihan varmaan nyt. Ai perkele! Ai vittu saatana perkele vittu! Oh! Ai. Ai vittu. Mä kompastuin tuon. En mä kompastunut, siis mä löin jalkani siinä. Mä oon taas ihan sekaisin tällä aamulla. Niin siis menkää nyt tilaa ja tykkää mun videoista. Ja seuraamaan mun IG:ssä Poika-Porista. Ja tää video oli varmaan tässä. Aputus! Ja siinä oli koira. No varmaan tiedä. No. Tää video oli tässä. Joo, heippa. Siis painakaa peukku alas, jos te ette tykkää. Painakaa peukku ylös, jos tykkäätte.